Morjesta! Pesis, jymy juttu jokaiselle tuttu, siksi huudetaan me näin. Lomahuoneisto Iidan Vuokatti on nykyään meikäläisen piilokämppä. Joukkue on tuolla pitämässä pukoppipalaveria, pelipalaveria, mutta mä näytän, missä mä nykyään valmistaudun peleihin. Tää luksusmökkihän sijaitsee 400 metriä lumilautatunnelista, rinteet menee noin 400 metriä tonne päin, mutta ammaudutaan sisään meidän unelmakämppään. Mennään käymään alhaalla eka. Portaat pitää olla jyrkät, koska jyrkät on rinteetkin tuossa vieressä. Seuraavaksi oikealle. Ja se kämppähän ei ole mikään, jos sulla ei ole henkilökohtaista grillaajaa täällä. Täällähän meillä on hyrrä. Hyrkkää Juha. Morjesta, morjesta! Olemme siis jymyjuttu jokaiselle tuttu, siksi huudetaan me näin. Hyrrän kanssa ollaan todettu näin, että me ollaan poistuneet tuosta joukkueen keskuudesta ja nykyisinhän me Hyrrän kanssa valmistaudutaan tuleviin playoffeihin niin tältä Idänkulman Vuokatista. Mutta hei, jatka Hyrrän vielä vähän kokkaamista, grillaamista, niin mä käyn esittelen kämppää. No niin, näin tehdään. No niin, lähdetään Antti käymään yläkerran puolella ekana. Enää ei tarvii portaita juosta, mutta hyötyliikunnasta käy tääkin. Hyrrän kanssa aina ennen playoff-matsia vedetään nämä portaat ainakin 3 kertaa läpi. Mikä mukavaa, me voidaan vaikka Vimpelin fanit tänne ottaa peliä edeltävänä päivänä kylään ja majoittaa heidät. Eli tässä on vimpeliläisille sinkuille. Ja täällä on sitten vimpeliläisille pariskunnalle tarjotaan yösiä. Se on aika pimeetä. Saatko pallot sinne? Täällä on lärpäkkeitä löytyy kyllä. No niin. Sillä löytyy lärppiä. Tänne pystyy laittaa ne fanikamat. Ei oo mitään ongelmaa. Oli paljon oli henkareita. Mahtuu jymyihin fanituotteet kaikki sinne. Sinne mahtuu myös. Snapbackit hattuhyllylle. Kyllä. No sitten jos haluaa ihastella designia, voi katsoa pieniä yksityiskohtia. Ja sitten tää rakkauden silta, tästä kun aamulla kävelee, niin ei voi herätä päivän mulla kuin aurinkoisella fiiliksellä. Ja täältähän meillä siintää Vuokatin rinteet. Eli yleensä aina peli aamuna ennen tulevaa playoff-kamppailua me Hyrrän kanssa vaan todetaan, että korkeilta ne kanatkin tippuu. Yleensä rankka peli vaatii myös rankat huvit. Täällä me Hyrrän kanssa käydään sitten pelaajien hyvät suoritukset ja huonot suoritukset läpi. Yleensä rakentavassa fiiliksessä. Isketään siitä vaan valot päälle. Enää me ei tarvi Hyrrän kanssa venytellä, mutta me keskitytään heittää hyvää löylyä ja positiivista palautetta ennen kaikkea. No. Sanoinko mä, että oli yläkerrassa vimpeliläisille, niin täällä on sitten vaikka kiteeläisille on sitten kiteeläiselle pariskunnalle, jolla on pikkasen niinku semmonen fiilis, että kun ne tulee rakkauden lomalle meidän tänne Sotkamojimin kotipaikoille, niin yöaikana saattaa mennä yhteen noin sängyt tossa. Ja siinä on totta kai sitten niinku jo semmoselle lämpimälle systeemille. Totta kai mitä tulee sitten, kun me halutaan jossain vaiheessa varmasti joukkuetta palkita, niin meillä on hyvä tila tähän joukkueelle. YKK4567910, että sitten kolme huonoten pelannutta jätetään pois ja valmennusjohosta vaan toinen pääsee sitten. Käydään välillä katsoa, että mitä se meidän hyrtsi tuolla valmista. Tässähän tulee nyt niitä tosiaan playoffeja autellaan, niin mitä potkua tähän Jimi ja minun hommaan, niin tässä on tämmöstä chili tuorejuusto makkaraa. Sitten on broilerin sisävilettä pekonin käärittynä ja pataattikuutioita. Ajateltiin tuossa vähän valmistella. Miten se Jimi kuulostaa? Kyllähän se kuulostaa tasan tarkkaan semmoiselta hyvältä tasapainolta.
Ja tää runkosarja on niinku takana ja nyt sitten niinku ruvetaan ampumaan kovilla. Vai mitä herra? Kyllä, näin tehdään. Kaikki kannustamaan, tää matsi voitetaan. Jymy homman hoitaa, sille purrataan. Ootte siis Jymy juttu jokaiselle tuttu, siksi huudetaan me näin.